Passion for Rifles ja kakkosyritys, virallinen paikkalappuammuntotaulu on siinä. Teemun allekirjoittaminen numero 2, päivämäärä 4.11. Eli tuossa on 1 ja tuossa on toinen. Mihinkä olisi tarkoitus yrittää ampua. Ja sitten tuossa muutama kohistustappa, kun on kiikari vaihdettu ja latinkia tehty uutta, niin yritetään ensin saa kiikari kohille ja antaa vähän jäähtyä asetta, elätä heti kuumalla piipulla. Viimeisen me sen tein, että me ammun sen varmaan lähemmäs 10 paukkuu ja sitten ammun sen kokeen kisaan, niin jos antaisi vähän akko jäähtyä sen piipun ja kokeilisi, mutta katsotaan ensin miten se käy. Ja sitten tuossa on Mr. Kiviaho. Kiviaholla nämä vanhat tarat teipattu yli, niin se ei haijaa, vaikka etelä kyllä pakkasta on, mutta en tiedä miten semmoinen kylmällä kelillä niin se voisi lohetattua, niin ei oteta niinku riskiä siitä, niin lähdetään kokeilemaan paikkalammunta koetta itsellä toinen kerta ja Kiviaholla ensimmäinen kokeilu, niin siitä se lähtee. No niin, testinkiä uutta paukkua tuosta ladattua Federaalin naalilla, että katsotaan mitä se sanoo. Kiikari on vaihdettu ja paljon muutoksia taas tapahtunut viime kerrasta. Että onko taas liian paljon niin yhdelle kerralle kuitenkin tavallaan kilippaa, mutta niin se on herkkä tilanne, niin eipä siinä nyt auta uliina. Katsotaan kiikari kohille ja kevyt jäähytys ja sitten viian tuonne toinen kamera. En vielä vienyt toista kameraa ennen kuin katsotaan, että on kohillaan tuo optiikka. Sen verran muuten patentoin Koletakin pussin tuommoisen ilmapumpun, niin testataan tuota vähän, että miten toimii. Jääpy Jussi sinne vaan Ei ole kyllä ollut linjalla, mutta jännitys tiivistyy. Tässä yrittää vaan niinku pitää mieli niinku rentona ja ei ottaa stressiä, mutta se on niin paljon helpommin sanottu kuin tehty, jotta tullaan vasemmasta yläkulmasta niin paikkalappu ja siihen kokeillaan tuosta yksi laaki, että onko se kohdillaan. Vasemmalla on 8 napsu oikealle. Ja alaspäin pitää ottaa kanssa. Kaksi napsua alas. Katsotaan siitä toinen laukkaus. Näyttää olevan paikkatarassa, kun ei näy valoa, niin otetaan vierestä toiseen.
Pikkusen piitä tonne kello 11. Mutta vielä tuosta pari laukkasta ja sieltä jo pussista alkoi jo earit tulemaan. Ihan kätevä tämmönen pumppupussi, kun tällä niin saapi säijettyä tuon perään tuolta niin oikealle sitten tuosta 855,8 metriä on keskiarvo 3 laukkauksella. Olisiko kokeilla asia, mitä en yleensä suosittele, että lasit pois. Näkeekö paremmin? Miten taas lakkaa tuo silmä temppuilemaan tuossa. Vittumainen tuo. Tulla semmonen kalavo siihen niinku eteen. Otetaan siihen oikeassa se reuna, niin tuohon kello 11 niin kun tekee nippua. Tuossakin on 16 millin paikkatarra, ne 2 on niinku siinä paikkatarran sisällä, mutta niin kun tuonne kello 11 niin kun yrittää hakkeuttua. Eli periaatteessa jos kassa ampus nyt tuonne, niin sitä olisi tähättävä tuonne kello 5 paikkatarraa. Eipähän siinä jos ei onnistu. Ei siinä sen kummempaa ole. Ajatellaan kun tuo silmä kun ei temppuli, niin olisi nimittäin aivan erilainen amppu. Se kellä on lasiasi irrottama, niin varmaan tietää miltä se tuntuu kun tai ei se tunnu vaan se niinku siihen silmä tulla semmonen niinku kalavo mikä liikkuu siinä. Just tuo niinku kohta millä keskittää niinku silmä, niin siihen eteen tullaan semmoista niinku harmaata hunttua. Kyllä on mitään huippu tää 840, niin näkyy Teemun silmien väliin Teemun silmien väliin näkyy pahvista, niin sen tässä vielä backrideria pikkusen alemmaksi, niin saa vielä enemmän tuosta pussista säätöjä, niin aika hyvältä tuntuu. Pottukoira sanoo lainata, niin nyt tuntuu hyvältä. Joo, eipä siinä siitä kokeilla. Taulu laittaa tuonne ja katsotaan sitä ennen mitä se sanoo tuo mittari. Siinä on sitä uutta nallia, niin eli vien keskiarvo 856,1. Mitähän se oli viimeksi, en muista muuten. Standardivs 1,6, ES 4,6, eli kyllä on mieletön nalli kyllä tuo Federalin gold medali, että jos ei näillä eväillä mene, niin ei mä sitten millään. Ei muuta kuin taulun vienti tuonne, tai ei taulun, kun tuon kameran vienti tuonne ampumapaikalle, mutta sitä ennen Kiviahon kanssa kokeilin tuossa oma aseen kohistusta, että mitä se sanoo.
Niin, kiikari olisi kohisteltu. Eka laukkas oli tuossa. Tuohon tähtäsi eli 8 napsua oikkille ja 2 napsua otin alas. Sitten olikohan se tuohon. Muista enää pitää katsoa kameralla mihinkä meni, mutta tuossa oli ne viimeiset pari laukkasta. Niin tähätä sinne tuonne jonnekin niin kulumaan. Katellaan miten se rupeaa lähtemään. Kiviaho kokkelee tuossa ekan. Pannaan kamerat pyörimään, niin ei jossitteluja kellekään, että ei oikeasti ammuttu. Niin No niin, meikäläisen vuoro alkas lähestymään. Jännitys tiivistyy. Näyttääkö se hyvältä? Näkyykö siinä koko mulukku siinä vilimillä? Olisiko laittanut lasit pian kun sorvatta, kun ei koskaan tiedä. Otettaako uusi pätkä? Antaa olla monen. Joo, eipähän siinä 5 kappaletta Kasiraman skenaaria. Lippausta sieltä vaan syötellään. Sinne suunnilleen, ei ihan keskevä sinne tavallaan kello 4, kello 5 viimeisimmän laakin jäljiltä näyttäisi, että olisi semmonen paras paikka, mutta en tiedä taas. Piippu on jäähtynyt, että mikä se on se totuus sitten tuossakin, että niin. No, eihän tätä elämä vakavampaa. Mutta leikkimillinen kisa antaa, vaikka meidän on vaan mennä tunteessin melkein, saadaan näitä. Se on niinku suoritettava. Eli se vasemmalla ja paikkalappu haaste sieltä. Tai paikka tarra. Tää koppi, kun tässä ei pysty olemaan niinku täysin jalat levällä, että saas parran tuen tuosta reisilästä. No, siitä se tapa sen näyttää. Tähättä sinne suunnilleen. Ei ihan keskellä, ihan karon verran sinne oikkille alaan. Niin on hanska pois. Siitä lakkasi ilma valittamaan. Voi vittu! Viimeinen meni sinne saatana alle, muuten näytti ihan hyvältä. Otan tohon perään toisen saatana, niin kamerat kuvaavan ei tarvitse toista kertaa arppaa. 3 näytti jo helvetin hyvältä samasta reiistä, vaan sitten tuolla kun tuo silmä taas temppulemaan, niin sinne kello 2 suunnilleen niin puhkes musta immenkalvo sille. Ja tuo viimeinen sitten tuli saatana tuonne
ihan reilusti ohi siitä täpäästä sitten. Tuossakin vaikka keskelle tähtäsi, niin se alkoi niinku vetämään osumaan sinne kello 9. Ei vaan peli ja ukko ja vehkeet näköjään osso amppujut. Mutta hauska, mutta vittumainen haaste. Eipähän siinä. Käydään kahtamassa tauluja. Palauttaa ehkä ensi vuonna asiaan. Ei tänä vuonna yrittää.